No niin, pidetään tässä kauppakassivideo tässä. Nyt ollaan hotellille tultu takaisin ja huilataan vähän täällä ja otetaan vähän kahvia tommosta. Eli nyt ei ole vielä mikään kiire mihinkään ruokaa. Ajattelin, että voisin käydä tuolla alakerrassa, niin siellä niin hotellin ravintola syömässä. Katsoin, että siellä on vähän alennettu hintoja, että se on ihan hyvä. Et siis yleensä en suosittele hotellin ravintolaa, koska ne on niin jumalattoman kalliita, vaikka ootkin hotellin vieressä, niin siitä huolimatta. Mutta mennään nyt katsomaan, että millä hinnalla siellä söisi ja saaks kunnon sapuskaa. Et silleen, ja täältä pohjaltaan sitä mennään sitten etsimään ja katsotaan, mitä sieltä kaupakassista löytyi. Joo, tuli ostettua tätä Sisun uutta tätä purkumia. Näyttää erehdyttävästi nuuskara sieltä kyllä. Mutta tää on purkkaa kyllä täällä. Ihan hyvä. Peltinen kiva rasia. Pari on. No niin, katsotaas. Minipaari auki. Tai tää nyt voisi olla minipaariksi. Voi jääkaappi auki nyt sitten. Jaffa. Tulee tarpeeseen kyllä. Jos on huono olo aamulla, niin saa siitä sitten. Hehe. Ja sitten iltapalaksi niin kolmioleipi. 1,69 oli tuossa K-supermarketissa kävin ostamassa. Siinä. Niin ei tarvi sitten grilliltä hakea niitä. Sitten ne maitoa, kun mä ajattelin, että tehdään tuossa vähän tuommoista. Tehdään tuossa pikakalavia. Mä en viitin juosta tuonne kahville ja taas takaisin kahvilla. Niin tehdään Nescafeista pikakahvia. 3,25 per kerkellä pitäisi olla tämmönenkin. Niin pitäisi olla parilla eurolla tämmönen pikkuinen murukahvi. Onhan joka hotellihuoneessa niin on tätä kahvia, teetä ja kaakaotakin taitaa löytyy. Verenkeitihän on. Mutta otetaan nyt huomioon, että kuinka kauan noi on esimerkiksi ollut tossa. Niin se ei ole ehkä ihan tuoretta. Niin se saattaa maussa tuntua sitten. No sitten Taffeli uutta. On hienoa, että Taffelikin uudistaa vähän itteensä, että tekee itseensä. Tää on nyt vähän niinku Pringles sieltä kopioitu, mutta tää pitäisi olla ihan hyvä. Et saa nyt nähdä, että onko parempi kuin ne perinteiset pussit. Hinnaltaan kyllä voisi sanoa, että kyllä kalliimpi, että melkein 3 euroa. No sitten Spritea tietysti, Landrinkia, ihan hyvä. Ja tosta Jaffasta muuten sanomani, että oli vielä tarjouksessakin. Ei ollut paljon vähintään. Pikkujuustonatsoja. Napostella vaikka kahvin kanssa. Siideriikin tuli otettu. Laitella on oiva, kuiva päärynä siideri. Mä en ole itse siideriystävä, mutta kun sai halvalla, niin otetaan nyt ja pannaan tuonne kylmään, niin katsotaan, minkä makusta on siinä. Ja sitten tietenkin aamulla niin appelsiinimehu saattaa olla hyvinkin tulla tarpeeseen, että saattaa oikein koville. No, siinä ne olikin sitten. Jos nyt sitten tulee herää kysymys niin kuin teille, että mitäs maksaa? Mitäs tää maksaa? Tää summa. Pannaanpa tuo kiinni. Noin. Maksataan niin 18,60. En mä nyt sano, että kallis, mutta tietenkin ottakaa huomioon, että esimerkiksi toi kahvi 3,25. Että muutenhan toi ei niin paljon tekisi. Sitten se siideri, niin se oli sen jotain rapiat pari euroa ja rapiat, niin se teki sen se teki sen siitä kova
kovaksi hinnaksi, mutta tota, no, niin, kyllä se ihan hyvä. Ja tuossa, ennen kuin tuonne kauppaan lähdin painamaan, niin, tota, no, niin, tai siis ruokakauppaa, niin kävin levykauppa X:ssä. Eli tota, no, niin, siellä löytyy Kristiinan kartta täällä Turussa. Ja piti saada Pet Shop Boysin levy. 995. Löytyy. Joo. Harmi, etten pääse kuuntelemaan, kun ei ole soiteta mukana, mutta ei se haittaa, ei se haittaa. Että kyllä niin huomennahan tää tulee virallisesti esiintyä. Katsotaan tästä natiikkaisesta ohjelmasta, mitenkä... Mitäs se tänään on? Elikkä kello on nyt... Mitäs toi on? Se on nyt 13.35. Joo, niin tota... Kahdelta aukeaa, eli siellä on nyt portit auki festivaalialueella. Tai siis festarialueella ja kahdelta aloittaa siellä. Rikistik Big Band, julkinen sana. Mut tota... en mä nyt vielä ole sinne menossa, että... Tehän sitä käydä syömässäkin, niin mennään vasta nyt sitten tuolla. No voidaan lähteä vaikka tuohon 8 aikaan. Nyt meillä ei ole niin väliä, kun meillä on se virallinen bussilippu. Niin joo, siitä bussilipusta, niin siitä. Minkä takia se oli niin erikoista vähän eilen reissata? No koska se sattuu olemaan niin, että niinku... Mä sitä jo tuossa aikaisemmassa videossa kerroin, niin se oli, se on saman värinen, ihan täysin. Toisessa lukee Dösäli, bussilippu, koko viikonlopun, ja se on ihan identtinen sen kanssa, mikä on tämä sitten pääsylipun kanssa. Et siinä meni vipu. Eli mä näytin pääsylippua, kun muut näytti sitä. Dösälippu. No meni kyllä lävitti, mutta sitten ajattelin, että pakko se ostaa saakeli nyt tänään se, että menee muuten vittu läskiksi. Että tota, no niin, ne kuitenkin saattaa ne tarkastaa ja sitten siinä, että no miten sä oot tällä päässyt sisään. Niin tälleen, niin koitetaan tällä nyt sitten selvittää. Ja tota, no niin, tuossa äskettäin kävin apteekissa, ravintola Uusi Apteekki, Kaskenkadulla. Elikkä tota, no niin, Aurajoen ylittäin ja sinne mäkeen. Tunnistaa siitä siellä, siinä on se grilli siinä edessä ja sitten se on heti sen takana siinä kerrostalossa. Tsekkiläistä olutta, mitä sä sanoit se baarimestari, että Buddha, tumma olut, helvetin hyvä makusta, tuhtia, ainakin mun mielestä se maku, 6 euroa, ei ole mikään kova hinta, vahvuus varmaan semmonen jotain rapiat vitosesta eteenpäin, en osaa sanoa tarkemmin vahvuutta, mutta helvetin hyvä. No sitten maistoin samalla myös sitä samanpanimon, sitä Buddhan, sitä laakeriani siitä. No se on 50 senttiä kalliimpaa. Että no ei se nyt ole kallista. Laatu oluesta, niin ehdottomasti se on helvetin hyvä. Että kun Turussa piipahdatte, niin käykää ihmeessä apteekissa. Ravintola-apteekki on. Siellä pitää päästä käymään. Se on kyllä niin legendaarinen paikka, että siellä voitte nähdä vaikka Reijomäenkin livenä siellä, jos sattuu kohdalle. Että kyllä siellä näitä kuuluisuuksiakin piipahtaa. Ja jos ei apteekki sano teille mitään, että ette tunne vielä sen, että mistä se on kuuluisa, niin sehän on kuuluisa Vares-elokuvista. Siellä on kuvattu muutamia kohtauksia niihin. Ja tota noin, niin sitten on toi nousukausi, ei nousukausi, kun ihan vanha tämmönen, tai no ei tänne niin vanha, 13 vuottahan siitä on jo aikaa, niin Levottomat ykkönen, niin siinä tota no, niin, kun ne on siellä Stikun polttareita viettää siellä, niin ne on siellä tota no, niin, apteekissa sitten niinku siellä, siellä ja sieltä ne lähtee sitten jatkoille, niin se on kuvattu apteekissa. Et mä suosittelen kyllä ehdottomasti, se on täydet, apteekki on täydet 5 tähteä, ihan ehdottomasti, niinku tolleen, niinku toi juomapuolen suhteen, koska tota, no, sieltä löytyy Jumalan kautta kaikkea, ja joka aamu
10:00 näin kesällä ilmeisesti. Tuliko se 2:00 asti, niin yritetään vielä illalla meidän poikkeen siellä. Täytyyhän siellä mennä poikkeen. Näillä eteenpäin ja tältä pohjalta taas.